Mieti, jos oisit ruumiin ja sielun voimissa, haluaisit ulkoilmaan, mutta et sinne koko elämässä aikana pääsisi. Tämä saattaa kuulostaa sen yhden itävaltalaisen unelmaa isukin kellaritoiminnalta, mutta tämä on totta myös Suomessa. Juuri tällä hetkellä tässä maassa elää eläimiä, jotka haluaisivat mennä ulos, mutta siihen ei heille koskaan mahdollisuutta tule. Nykylehmä ei elä pastoraalimaisemassa kirmaten tukkijoille Tauno ja Ansa Ikosen rinnalla, vaan meillä on pihattonavetoita, joissa karjaa pidetään ilman mitään laidunnusta tai ulkoilutusvelvollisuutta. Toinen navettatyyppimme on parsinavetta, jonka perusversiossa lehmä on 9 kuukautta vuodesta. Päästään parressa kiinni, eli kolme neljäsosaa elämästään he voivat ottaa käytännössä askeleen eteen, askeleen taakse, mennä makuulle ja nousta ylös. Nämä kaverit pääsee kesällä ulos, mutta meiltä löytyy myös 20 erikoisluvan saanutta parsinavettaa, joista ei ole lehmällä ulos pääsyä. Sikojen kohdalla ulkona liikkumiskielto on melkein ehdoton, ellei puhuta jostain hyvin marginaalisesta erikoistuotannosta. Sika on älykkyydeltään noin 5 vuotiaan ihmislapsen tasolla ja hyvin aktiivinen eläin, jolle tonkiminen ja muu toiminta olisi tärkeää. Haluttomuus käyttää rahaa sikojen hyväksi on tällä hetkellä se syy, miksi sika ei koskaan ulkoilmaan pääse tekemään niitä asioita, mitä hän haluaisi. Kuulostaako tämä teidän mielestä ihan okolta? OK Meidän pitäisi olla edistyksen ja onnellisuuden maa. Mä uskon, että me pystytään parempaa. Käy allekirjoittamassa vetoomus lisätietoa osoitteesta sey.fi. Kiitos, kun välität.